Lähtö 6, Duona, Vaus 5, Toto 65 kohde, lähtöauto liikkeellä. Loppe 6, första Duo loppet, femte Toto 65 loppet. Startpilen i rörelse. Ja kuuden lähdön viidenne Toto 65 kohteen starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle pelisuosikki 3, She's So Love US, mutta tälle vastaa 2, Jero Lin. Mennään ensimmäiseen karteen, sen 3, She's So Love US hakee nyt johtopaikan, sen rinnalle 6, Snellman Pepper, 2, Jero Lin seuraa johtavaa, toisessa parissa ulkona 5, Hitman Hatton, 3, sisällä on 1, Summer of Love. Ollaan kartumassa etusuoralle. Kuudennessa lähdössä 565 kohteessa Duon avauksessa ja suosikin tahtiin mennään 3, She's So Lovely US jatkaa kärkipaikalla. Ja avauspuolikas sen nimiin aikaan 13,5. Viimeinen kierros käynnistyy johtavarinnalla 6, Snellman Pepper, toinen pari 2, Jero Linne 5, Hitman Hatton, kolmas pari 1, Samarola Fafa 8, Emily Felixe, sitten parissa 10, Falken 5, 7, Donato Luka, joka on kakkossuosikki. Tallikaarreja 800 metriä matkaa maaliin, 9 Dominic Duo tulee viidennessä ulkona, 6 ulkona 11 Unikko, joka on kolmas suosikki, ja porukan päättää 12 Hip Swing Up. Kaarrutaan takasuoralle ja 3 She's So Lovely US jatkaa kärkipaikalla rinnallaan 6 Snellman Pepper. Nyt on aloittanut kirinsä 7 Donato Luka laukka numerolle 1 Samurai of Love, 15 mennään 1000 metriä. Numero 1 Summer of Love, hylätty pitkä laukka. Takakaarretta kaarrutaan osat 400 metriä matkaa maaliin ja 3 She's So Lovely US jatkaa kärjessä ja lisää vain vauhtia. 6 Snellman Pepper tulee toista rataa sen tuntumassa, 3-5 Hitman Hatton toiseen ulos etenee 8 Emily Felix. 2 Jero Linne seuraa johtavaa ja kun kaarrutaan loppusuoralle 3 She's So Lovely US jatkaa kärkipaikalla. 2 Jero Linne tulee aivan sen kannassa. 3 She's So Lovely US on kuitenkin hyvässä vauhdissa 150 metriä matkaa maaliin. 2 Jero Linne kääntää toiselle, mutta ei saa otetta, sillä 3 She's So Lovely US ei johtaa edelleen ulkoa. Tykittää 11 Unikko, se on saanut kirivaihteen päälle. Kiri kakkoseksi, kolmanneksi 2 Jero Linne, ykköseksi 3 She's So Lovely US. Viimeinen 500 metriä 14.0.